Moi ja hyvää jouluaattoa. Me ihan ymmärrät, että on jo jouluaatto. Adventin aika meni niin nopea, mutta tässä sitä ollaan. Vapahtajan syntymäjuhla on ihan tässä meillä käsillä. Tänä vuonna jouluun valmistautuminen on tuntunut vähän hankalalta välillä. Maailma on niin täynnä kurjaa ja pahaa ja sotaa ja hätää ja kärsimystä, että se pistää välillä miettimään, että mitä ihmettä tapahtuu. Jotenkin välillä tulee myös sellainen epätoivoinen ja lannistunut olo, että minkä takia tämä maailma elää näin ja mitä itse voisi tehdä, että sitä kärsimystä voisi vähentää. Jotta sitä jaksaa miettiä ja sitä kärsimystä vähentää erilaisilla teoilla ja rukouksilla ja muilla, niin se vaatii myös sen, että itsellä täytyy olla toiveikas ja turvallinen olo. Ja sen toiveikkuuden ja turvallisuuden tunteen voi löytää oikeastaan mistä tahansa. Mulle tänä vuonna yksi sellainen toiveikkuuden ja turvallisuuden hyvä kokemus oli nuorten joululeiri, missä sain olla nuorten kanssa. Ja siellä oli paljon sellaista hyvää ja niin nuoria, jotka siellä leirillä oli, kun heitä katsoi, niin mietti sitä, että on paljon hyvää maailmassa. He teki siellä videoita ja pääsette seuraavaksi näkemään yhden videon. Tämä on Legenda Tallin eläimistä ja olkoon tämä, no totta kai, viihdyttävä, toivottavasti viihdytti tämän parissa, mutta myös muistutus siitä, että Jeesus syntyi tähän maailmaan hyvin nöyränä, pienenä ja hiljaisena, eihän tullut kullaan kimalluksen perässä. Hänelle riitti ja hänen perheelleen riitti se turvallisuuden tunne, se, että oli katto pään päällä, toivo siitä, että elämä lähtee eteenpäin, niin se riitti heille. Ja se on se, mitä toivon sulle ja sun läheisille tänä jouluna ja ennen kaikkea kaikille ihmisille maailmassa, siellä, missä se hätä on suurin, niin toivon, että jokaisella olisi turvallisuuden tunne ja toivo siitä, että elämä kantaa. Mutta pitemmittä puheitta, tässä on Legenda Tallin eläimistä. Ennen ensimmäistä joulua Jumala alkoi suunnitella Jeesuksen syntymää. Sitä varten oli paljon tekemistä ja hän tarvitsi paljon apua. Niinpä hän kutsui enkeli Gabrielin luokseen. Koko luomakunnan täytyy olla todistamassa Jeesuksen syntymää. Emme voi kutsua kaikkia eläimiä paikalle, vaan muutama saa edustaa heitä. Mene maan päälle ja etsi sopivat eläimet. Gabriel lensi maahan ja alkoi etsiä seimen äärelle sopivaa eläintä. Ensimmäisenä paikalle asteli mahtipontinen leijona. Minä olen eläinten kuningas. Leijona karjui. Minun pitää ehdottomasti saada olla paikalla Jumalan pojan syntyessä. Arkkienkeli Gabriel pudisteli päätään. Ei. Hän sanoi leijonalle. Jumalan poika ei tule maan päälle etsimään valtaa ja kunniaa. Ja niin Gabriel käännytti leijonan tiehensä. Seuraavana paikalle tepasteli riikinkukko sateenkaaren väreisissä loistava pyrstölevällä. Minun tulee olla paikalla lapsen syntyessä. Riikinkukko pöyhkeili. Tai minä voin kauneudella niin tehdä tästä tallista taivaan ja maan kuninkaalle sopivan syntypaikan. Se rehvasteli. Jumalan poika ei viihdy pöyhkeyden ja omahyväisyyden keskellä. Gabriel sanoi riikinkukolle ja jatkoi etsimistään. Samassa paikalle ilmestyi kettu. Minua ei voi sivuuttaa, kun valitaan eläimiä lapsen seinänä. Joka ei tule maan päälle varastamaan toisten omaa. Gabriel sanoi ja käänsi ketulle selkänsä. Lopulta yksikään eläimistä ei ollut enää tulossa tyrkyttämään itseään seimen äärellä. Gabriel katseli pettyneenä ympärillään. Hän ei ollut löytänyt yhtään seimelle sopivaa eläintä. Silloin Gabriel näki Herran ja Aasin seisomassa läheisellä niityllä syömässä ruohoa. Gabriel meni niiden luokse ja kysyi. Mitä teillä on tarjota Jeesus lapselle? Ei mitään. Härkä ja Aasi vastasivat. Eikö yhtään mitään? Gabriel ihmetteli, mutta Aasi vain huiski häntäänsä ja härkä puhahteli ilmaa suurista sieraimista. Gabriel katseli näitä vaatimattomia eläimiä, Aasin uskollisia silmiä ja Herran jykeviä hartioita. Minä valitsen teidät Jumalan pojan seimen äärelle, Gabriel sanoi yllättäen. Te olette juuri sopivat eläimet. Aasi saa huiskia hänellään kärpäsiä vastasyntyneen ympäriltä ja härkä voi lämmittää vastahengityksenä enkeliperusteita. Niin valittiin härkä ja Aasi todistamaan kuninkaan syntymää maan päällä.
Arkkienkeli Gabriel kelpuutti kaikkein tavallisimmat, ne jotka eivät kehuskelleet omalla Rakas Jeesus, tänä yönä maailman valoksi ja vapahtajaksi syntyvä Kristus. Kiitos joulun ihmeestä ja toivosta. Anna joulun pyhän sanoman löytää tiensä sinne, missä sitä kaivataan. Rohkaise meitä näkemään hätä ja kärsimys ja viemään apua sinne, missä tuska on suurin. Anna voimaa nousta pahan päälle ja taisteluun vääryyttä ja sortoa vastaan. Sinä näet hajonneet talot ja kodit, jotka on hylätty. Rakenna siellä toivoa ja lohtua. Sinä näet yksinäiset ja sairaat, tule turvaksi heille. Sinä näet kodit, joissa joulurauhasta ei ole lupausta, tuo rauhasi sinne. Kiitos, että synnyit rauhanruhtinaksi tähän maailmaan, ilman sinua ei ole toivoa. Ole kanssamme nyt, ole kanssamme aina. Sinun nimessäsi tätä pyydämme. Aamen.